Nyt lähdetään tutustumaan, miten tehdään FPS-peli. Miten me aloitetaan se projekti, miten me saadaan se hahmo liikkumaan siellä ja miten me päästään lukemaan näppäinsyötteitä. Helpoin tapa aloittaa tämä homma olisi valita täältä tämmöinen first person template, missä tulee todella paljon asioita valmiina mukana. Se ongelma on se, että silloin kun me aletaan devaamaan, me käytetään tämmöistä templatea, niin me ei tarkalleen tiedetä, että miten ne asiat on tehty siellä. Sen takia on parempi monesti, että aloittaa ihan tyhjältä pöydältä ja lähtee pikkuhiljaa kasaamaan palikka kerrallaan siten, että saa sen halutun lopputuloksen. Eli me tuun valitteen tämän blankin templatein täältä, eli tämä on täysin tyhjä, täällä ei ole tehty mitään valmiiksi. Täällä on sellainen perus landscape, minkä päällä me päästään kyllä liikkumaan, mutta meidän pitää ohjelmoida asettaa kaikki asetukset ihan alusta alkaen kuntoon. Eli valitaan tuo blankki template. Sitten kun katsotaan näitä meidän projektiasetuksia, me tullaan käyttämään blueprintteja, ei tulla kirjoittamaan C++-koodia. Me tullaan tekemään targetti tuolle desktopille, eli PC-versio. Laatuasetukset voi olla maksimaaliset. Otetaan kuitenkin starter-kontentti mukaan, eli me saadaan sieltä jonkunlaisia perusassetteja, mitä me voidaan käyttää sitten, jos me lähdetään rakentamaan vaikka vähän pitemmälle tuota meidän projektia. Sitten annetaan täältä projektille nimen ja minä annan sille nyt täältä nimeksi FPS Template Demo. Eli lähdetään tekemään ihan oma FPS-template ja lähdetään rakentamaan kaikki from the scratch. Ja painetaan tuota createa. Meillä on avautunut nyt tämä Unreal ja tosiaan meillä on tämmöinen aivan tyhjä mappi tähän tässä. Me lähdetään rakentamaan tässä mappia, me lähdetään rakentamaan sitä FPS-toiminnallisuutta. Me laitetaan tätä vähän kameraspeedia isommalle, laitan 6, niin me päästään nopeammin liikkuun täällä mapilla. Mistä me voidaan hyvin aloittaa tämä meidän projektin tekeminen? Me voidaan lähteä tekemään tänne ensimmäisenä se meidän first person blueprintti. Eli meillä on tänne ensimmäisenä uuden kansion ja annetaan sille nimeksi first person. Ja sen jälkeen luvan tänne blueprintti, joka tulee käsittelemään se meidän pelaajahahmo. Eli luon tänne uusi blueprintti. Täällä on nyt erilaisia valintoja, että onko se aktori, pauni, charakteri. Me tullaan käyttämään tuota charakteria, koska siinä charakter-klassissa on mahdollisuus jo, että me saadaan se meidän hahmo liikkumaan kohtuu kevyesti. Eli varataan tältä charakter ja annetaan sille nimeksi VP First Person. Eli nyt meillä on First Person blueprintti olemassa täällä. Ja jos me lähdetään tätä katsomaan tarkemmin, niin täältä huomataan jo, että täältä on tullut jotakin toiminnallisuuksia mukana. Eli täältä on tullut tuo kapsule-komponentti, eli minkä kokoinen se meidän hahmo on. Sieltä on tullut mukana jo tuo nuoli, mikä kertoo, että mihin suuntaan se aina katsoo. Se helpottaa meitä tässä setuppaamaan kaikki. Ja sitten sieltä tulee no character movementti, jonka avulla me pystytään säätämään, että pystyykö se hahmo hyppäämään, pystyykö se juoksemaan, pystyykö se kävelemään, pystyykö se jopa uimaan. Eli ne kaikki tulee tuolta. Eli niitä meidän ei tarvitse lähteä tekemään alusta asti uudelleen. No, seuraava vaihe, mitä me voidaan tässä lähteä tekemään, niin on lähteä laittamaan kamera tälle meidän first person blueprintille. Eli tämän addin kautta voidaan lisätä kamera. Etsitään tämä kamerakomponentti. Noin. Ja nyt tuota kameraa, jos katsotaan, niin täältä me voidaan säätää sitä kameran positionia, että missä kohtaa se kamera on tuossa meidän charakterissa. Ja nyt taas riippuu pelityypistä, että missä kohtaa se kamera pitää olla. Onko se joku tuommoinen rinnassa oleva kamera vai halutaanko me, että se kamera kuvaa sitä, mitä silmissä näkyy. Eli jos me halutaan sellainen silmäperspektiivistä oleva kamera, niin me voidaan nostaa sitä vähän ylöspäin. No. Sitten toinen asia, mitä meidän kannattaa katsoa, niin on se, että minkälainen field of view meidän tuolla hahmolla on. Ja täällä on oletuksena 90, 90 aika hyvä defaultti. Taas riippuu meidän pelityypistä vähän, että paljon se field of viewin pitää olla, mutta 90 on hyvä lähtökohta ja sitä käytetään paljon noissa FPS-peleissä. Eli voidaan mennä tällä. Nyt mä panen compile ja save. Ja voidaan hypätä Unrealin puolelle jo. Nyt jos me painetaan playtä,
niin tänne tuli jo, että me päästään liikkumaan. Mutta tämä ei nyt liikuta sitä meidän äsken luomaa hahmoa. Eli seuraavaksi me voitaisiin tehdä sillä, että aina kun me painetaan playtä, niin se meidän hahmo spaanautuu tuonne maailmaan ja me nähdään se, mitä se hahmo näkee. Jotta me saadaan se meidän pelaajan näkyviin tuonne mapille, ensimmäisenä meidän pitää luoda tuonne Player Start Position. Eli täältä ylhäältä voidaan lisätä uusia objekteja tuohon meidän levelille, ja täältä löytyy semmoinen kuin Player Start. Eli Player Start. Me voidaan drag and dropata se tuonne meidän mapille. Eli nyt se on tuolla maan pinnassa. Me nostaa sitä pikkusen ylöspäin, jotta me nähdään se, että kun se meidän playeri spaanaa sinne mapille, niin se oikeasti lähtee laskemaan pikkuhiljaa alaspäin. Eli tuohon meidän playerin pitäisi sitten syntyä. No, seuraava asia, mitä me tehdään, niin on, että luodaan tänne meille uusi game mode. Eli käydään game mode, mikä määrittää sen, että mikä meidän ohjaustapa on, mikä meidän se pelaajahahmo on, eli nämä kaikki perusasiat. Eli luon tänne uusi blueprintti, ja tällä kertaa valitaan tuo Game Mode Base. Ja minä annan sille nimeksi PP First Person Game Mode. Ja savertaa. Seuraava asia, mitä me tullaan tekemään, niin on, että tuolla First Person Game Modessa määritellään nyt tuo meidän BP First Personi siksi charakteriksi, mikä spaanataan aina kun tämä peli aloitetaan. Eli mennäänpä muokkaamaan tuosta Game Modea. Ja täällä Game Modessa täältä löytyy semmoinen kuin Default Spawn-klassi, eli mikä se on se charakteri, mikä me tullaan spaanaamaan. Ja täältä me voidaan käyttää nyt tuota meidän PP First Personia. Eli tuo tullaan spaanaamaan, aina kun aloitetaan peli, kompiloidaan, seivataan ja voidaan mennä takaisin. Meidän pitää tehdä vielä yksi asia, jotta me saadaan oikeasti tämä toimimaan. Ja se meidän pitää tehdä tuota Project Settingsin alta. Ja Project Settings löytyy tätä Edit-valikosta ja täältä Project Settings. Ja täällä on aivan älytön määrä erilaisia asetuksia, ja niitä voi tietenkin lähteä scrollailemaan tuolta ja etsimään se oikea asetuksen, mutta jos tietää avainsana, niin kannattaa käyttää tuota searchia, eli Game Mode. Ja täällä on nyt Default Game Mode, eli mitä Game Modea tullaan käyttämään tässä meidän pelissä oletuksena. Tuota Game Modeakinhan voi vaihella pelin aikana, esimerkiksi silloin kun me liikutaan jossakin valikoissa, niin meillä voi olla eri Game Mode, kuin taas silloin kun me ollaan siellä pelissä. Ja pelissäkin meillä voi olla erilaisia Game Modeja. Jos meillä on vaikka joku ajoneuvo käytössä, niin me voidaan tehdä ajoneuvoa varten oma Game Mode. Eli tuota pystyy muuttamaan myös pelin aikana. Muutetaan täältä tuo meidän First Person Game Mode. Nyt se asetus on siellä asetettu, ja me voidaan nyt lähteä kokeilemaan, että tämä pelaa. Me taas savetaan, että kaikki asetukset on varmasti tallentunut, ja nyt kun me painan playtä, mun pitäisi spaanata tuonne Player Start Position, ja sen pelaajan pitäisi lähteä tippumaan pikkusen alaspäin. Meillä nyt se meidän pelaaja oikeasti spaanasi tuohon Player Start Positioniin, ja jos me kokeillaan nyt täällä liikkua tai jotakin, mitä ei tapahdu, ja se johtuu ihan siitä, että meillä on vielä tehty sille meidän hahmolle minkäänlaisia liikkumistoimia. Me lähdetään seuraavaksi tekemään ne yksinkertaiset liikkeet, että saadaan tuo hahmo menemään eteenpäin ja menemään sivulle päin, ja lähdetään katsomaan seuraavaksi, miten se tehdään.